Reilusta päivää. Mikä päivä tänään on? Tänään on työmatka hiihtopäivä, koska ulkona on ihan törkeä kova myräkkä. Tänään sitä on toista päivää ihan sikana. Lunta on valkoinen alista ja lumi-inferno, lumikaos. Ja ei ole mitään järkeä lähteä ajamaan autolla alle 5 kilometrin matkaa. Etenkin aamu ruuhkaan. Eilen ajoin pyörällä, ajoin presedellä töihin, mutta se vaan ei ollut kauhean suurta herkkua. Ja sitten mä mietin, että mitä järkevä ihminen tekee? No, koska talvi on, tai luminen talvi on lyhyt ja on pakko saada hiihtää niin paljon kuin sielu tarvitsee, niin päätin, että minäpä oon norjalainen ja hiihdän töihin. Joten tänään hiihdetään töihin. Eiks läskipyörä paras kulkuneuvo? No joo, ja ehkä, en tiedä, en oo varma. Mutta mä oon huomannut vähän sen, että mä tarvin vähän sen, että mä jaksotan vuotta silleen, että kun kesällä kuitenkin tai kuivana kautena tulee pyöräiltyä kuitenkin niin paljon, niin jotta se pysyy mielekkäänä ja motivaatio hyvänä, niin pakko tehdä väliä jotain muutakin, jotta saa vaihtelua ja pysyy se into päällä, niin siksi mulla on jotenkin tää hiihto on tärkeetä ja myös siksi mä teekin vähän tätä hiihtosisältöä välillä. Toivottavasti tykkää tästä. Ja tärkeä juttu näissä mun työmatka suksissa on se, että näissä on heijastimet kärjessä, jotta voidaan hiihtää turvallisesti liikenteessä myös. Ja liikenteessä hiihtämisestä muuten Dennis Pasterstein hän Twitterissä kertoi, että ihminenhän ei saa hiihtää ajoradalla, eli tiellä, vaan hiihto kuluu jalkakäytävälle. Siitä voi seurata 25€ rikesakko, ainakin Helsingissä, joten hiihdetään jalkakäytävällä. Täällä ei näy ketään. Kaksi hiihtäjä on tullut nähtyä. Se on siinä. Tätä niin mahtavaa, tää on ihan Taijan omasta tää. Ihan huikeet. Ani ja muuten 20... Ani ja vuosi vaihtuu. Hei, mitä kuuluu? Kiitos, hyvää. Paljon uutta hauskaa. Henkilökohtainen teemani tälle vuodelle on valaisu. Mulla on yleensä tapana ottaa joku teema jokaiselle vuodelle. Viime vuonna oli typografia ja... No nyt on fokus. Ja tää vuosi on valaisu. Että mä tuun kokeilemaan vähän enemmän valaisujuttuja, panostaa siihen. Vähän uusia valoja on testissä. Muun muassa Joubilta. Kiitos heille. Ja tämmöstä. Ja niin, duunikuvio. Siisti. Mä tulen tammikuusta toukokuuhun Ylellä taas 6:30 tekemässä. Se on tosi siistiä. Talvi on vähän haastava aika maastopyöräilyammattilaiselle. Joten on ihan hyvä väli tehdä jotain muuta. Tää on tosi siistiä, hyviä tyyppejä, mahtavia juttuja. Joten 6:30 vaan seurantaan, niin tuttujen aamuja näkyy siellä. Ja, ai niin, sit hei, eka kerta muuten nyt kun kuvaan uudella kameralla. Panasonicin G100 on käytössä. Yleensä mä kuvan, jos mä en kuva GoProlla, niin mä käytän Panasonicin S5. Se on vähän iso kamera ehkä käyttää mukana, se on vähän rajoittanut sen käyttöä. Mutta nyt mulla on tämmönen kätevämpi vlogauskamera. Jos näyttää hassulta, niin se voi olla, että mä en ole vielä ihan sinut sen kanssa. Mutta tämmönen pieni lisäys. Puhutaan, mun pitäisi oikeasti tehdä kameravideo jossain vaiheessa, kun kaikki kampiapinat ynnä muut ovat tehneet hienoja tekkiesittelyvideot. Niin pitäisikö mun kertoa mun kameroista? Kommentoi, jos kiinnostaa. Ja mitä sieltä mä kerron siitä? Mä oon siis ihan hirveen huono puhua kameroista, niin mulla on ollut vähän kynnys sen kanssa. Mutta hei, laita kanava tilaukseen, se on ihan ilmaista ja mä teen nämä videot juuri sinulle. Tykkää, follaa muissa sosiaalisissa medioissa ja
Hei, hyvää uutta vuotta. Se on moro.